Jaha, terve vaan. Tätä kirjoittaessa on tuo lauantakki-ilta päivä. Tänä aamuna käytiin aamupäivästä. Minnekäpä ne pilivät? Tuonne päin. Vähän tiputtelua vettä. Minä nyt oppain tuon Valtran. Vähän huhtasen Valtro. Sen perseen huhtasen. Sitten jätetään tuo mehtäkärri tuosta viietin perästä pois. Minä rupean sitten huomenna suunnittelisi, eli tuota pyhänä niin sitä telin, että ja onnistuuko se yleensä tuota. No kyllähän tietysti on muutti panna kuin minä. Saako sen nuo ovet porukalla? Niin muutti panna sen. No tietysti nyt ei, jos muut saa jottaa aikaan, niin ei nyt ole sitä, että minä saan sen. Vai minä sain aikaan? En minä. Eihän sen olla ollut. Mutta minä siinä onnistan. Ei se ole missään se. Näin ei ole kirjoitettu, että minä siinä onnistun. Mutta niin kuin yritän. Eihän tuo ole hajonnut. Nyt se yön tuossa oli tuo hitsa. Se ei se ole hajonnut. Joo. Sittenpä sun näkö. Sittenpä sen näkö. Sitten nähdään. Minun puihin pitänä sitten on minua kiinni seipä. Tavettikka ei ole karana vielä, minä onko tyyny kuiva. Eilen kastu tyy. Taitaa just voida nyt kiihtyä vessa, kun rupee huomaa, kun nyt rupee raktorin pesä. Nyt kiihdytetään vessa. Se kostee vielä tuo tyy. Nyyny on koste. Ei kai se, ai niin, mitäs näet mensi? Yllänkö minä tuolla harjalla? No yllän minä tästä. Tästähän minä. Ajetaanpas nyt tuonne pesupaikalle. Pitäisikö se kuvata se pesuhomma? Se nyt on ensimmäinen kerta ikinä, kun siellä valmettia pestään tällä tontilla. Vittu se ruppee vettä sataan. Hirveesti. Huomas kun minä ruppen traktorin pestu nyt vettä. No lähettä. Pä siihen kuole vessattis. Mä en ihan varma oo. Huono olo tullu ainakin. Bad boy. Mä pois. Voit kuvata sillä tavalla, että kuvosin sillä tavalla, että niin kuin sillä tavalla kuvosin, että niin kuin nopeutettuna nopealla sykkylillä. Nyt tämä, katsotaanpas nyt tätä hommaa. Panesin pyörimään sekunniksi. Sekönti. Ottakin hyvät ihmiset vähän aikaa. Pärkele, kun se tuo piti vielä leikata, saatana, kun se oli tuo. No. Tässä on kyllä niinku puutinreijät on tuossa valmiit, vai onko? Tai sitten tuosta on vaan pantavaa tuosta läpi. Tuossakin on muovia on tuossa. Tähän semmonen rauta.
On se aika hankalaa. Kyllähän tällä mieli tekisi kokeilla tällä. Vai niin kuin pienempi välttää tuohon tien aurauksen kyllä. Tällä olisi hyvä ajella niitä puita. Kuituja. No katsotaan nyt. Eipä se nyt paljon häviä, jos minä sen käytän pois tuota kesloa tuosta perästä ja tuumailla ja suunnitella. Mutta pestä nyt tämä ensin. Etenkin tuo takapuoli, se on paskassa on takapuoli, tai tuota öljyssä on, kun tuota, se vähän tuo patu, niin sen ne huuhtellaan pois. Ja tietysti pölyä on tässä ikkunan pessy. Tämä sitten on tuota kauempi aje. Joo, mutta lähdetään nyt sinne ensin. Tuonne pesupaikka. Siellä näkyy tuolla, niin on tuo painepesuri. Jättäkö? Mikki? Näettekö te? Tuossa on painepesuri. Tuossa. Ja sinne me menemme nyt porukka. Thank you.
on valtranut pois. Paha puhistunut. Pölynähän ponkkaisi tuolla kaulassa. Terapia oli öljyssä. Nyt lähdetään tästä mehtäkärriä piästelemään. Thank you.
tuo kärri siitä pois. Tän on, ei yllä nosto tuo, ne on kulunut nuo.
Olipas siinä homma. Olkaan vielä tuon jalan. Kyllä huomenna unohtaa sen. Että unohtaa sen jään. Liikuttaa vähän. Onko takaa? Sen ei läpäjä. Peili on tuolla, mutta ne sohellus näyttää päin helvettiä, juuri mitään. Siihen se nyt meni. Eihän siinä. Tossakin on tämä takaikkuna on vähän liian lähellä. Jos mä en oo tuolla hissillä vai. Alaikku. Tää laske alas nuo vetovarret. Ehkä kärki laske alas vielä koukusta. Vieläkin enempi se on olla kallellaan tuonne. Tämä on helvetin raskas tuonne. Tää tuosta niinku noin ujuttaa sitten. Ehkä nyt siihen yöksi, mutta tänä iltana mitä tekemään en. Siitähän se pitää sua. Tämä pitää taivuttaa. Aika homma kyllä nämä ottaa poiskin, olisi asennusaika. Ja se pitää tähän etupuolelle se teline. Tiedän miten se on tuosta lokasuista läpi, jos niistä pannoo rauhan. Mutta taas tuolla puolella siinä on jo noita Hebenskukkeleita ja se ei käy tuo. No, pitää miettiä huomenna. Mutta takaikkuna on kuitenkin tarkoitus on laittaa kiinni. Eli tuosta pikkuikkunasta ujuttuu. No se pitää huomenna sinne ujutella tuo ja kahtoten sitten. Olkaa nyt tällä tavalla yöntiä. Millä tavalla sen sinne saisi. Tuota palakkia, jos ei ole sille olisi helppo, mutta kun se sattuu sinne olemaan, niin sitä takia voi pois karvata sahaa. Ja sahattiin tuota koppia ja kun pantiin tuo patuun, niin ei auttanut mikään siinä. Tämä on pienempi tämä, jotta siihen joutuu sen telineen tekemään. Jonkun. Ja sitten, että miten jos olisi tuossa lattialla, olisi tämä alareuna ja tuon tukisi tuon yläreunan sitten. Tulisi nuo vivut aika lähelle oikealle kohti ehkä. No, pitää miettiä huomenna. Onko trukkaset vielä? Mä oon tuon kuiva. Sopii kiinni ovet, vaikka on Valtratilla sisään. Mehtäkärin kanssa.
Kato vielä, jos tuon lämmittimen siirtää pois, niin metrin saisi perro, puoli metriä. No, loukkaan tiellä. Ja huomenna rupeen suunnittelemaan sitä. Suunnitteluhommaa sitten. Tämä kesi joutuu laskemaan aina tuossa, kun pannaan tuon venttiilipäivän, niin kärriä alaspäin. Tuo nosturi ei yllä tuossa ottaa takaa ikkunan kiinni. Se on vähän hankalaa tuommoinen, mutta kahtoten huomenna. Eli siis sunnuntai. Kyllä se hyvä yhdistelmä olisi, jos saisi pelloa. Ehkäpä, no katoutta.